Ei mitään kovaa fyysistä peliä, että oli ihan, mun mielestä ihan hyvä vauhtinen ottelu. Että oli. Oltiin hyvin pelissä mukaan tuossa kolmannessa erässä, sitten oli se alku oli vähän nihkeä ja jäi yksi laukaus peittämättä ja kaveri pääsi johtoon. Että oli kolme virhe tehtiin tuossa noin vähän liian suurta kolmanteen erään, niin kaveri rankas niistä ja päästiin vielä maalin päähän, mutta ei riittänyt tänään meidän paukut. Ottelu oli käytännössä yhden maalin peli ja tuossa viimeinen tuli tyhjiin. Mitä mieltä kotijoukkueen valmentaja Niko Härkönen illan matsista? Joo, eka erä oli, ei ollut meiltä mikään häppöinen, varsinkin kiekottomien pelaaminen, niin oli tosi vajaat, että oli semmoista, että kaikki vähän katsoi, että mitä se kiekollinen tekee ja ei oltu oikein liikkeessä. Ja paljon pelattiin kiekkoa syvään, mutta ei päästy paineistaa sit semmoinen, mitä olisi pitänyt, kun ne kiekottomat seisoskeli siellä keskialueella. Sitä saatiin kyllä sitten parannettu, että sanotaan, että nousujohtainen matsi meiltä, että tuo kolmannen erä alku oli taas hyvä niin kuin viimeksi, ja nyt pystyttiin johtoasema pitämään loppuun asti. Niin kova vääntö, ja niin kuin kollega sanoi, niin kovaa kamppailua, että se oli meillä, mitä ollaan tässä perään kuulutettu, että sitä tarvitaan, niin päästiin taas siinä kyllä ihan eteenpäin. Ja henkisesti tietty hyvä, kun ollaan kotoa nyt vähän hävitty, niin kiva voittaa. Et ei tästä on hyvä jatkaa ensi viikkoon taas. Thanks. Mitä tapahtui siinä toisen ja kolmannen erätauolla? Oliko jotakin puhetta kopissa, koska joukkue oli tietyllä tavalla ja näytti tuonne lehtereillekin uudelleen syttynyt? No, laadukkaasti valmennettu, et ei siinä sen muuta. Se on vahvaa tekemistä. Antti Virtaselle kysymys vielä. Huomenna hokki. Teillä on tällainen turnee. Miten tästä eteenpäin sitten? Huomista peliä kohti. Ei mitään. Loppujumpat ja ruuat ja tänään ajellaan Kajaaniin. Ainakin vaikutti joukkue siltä, että huomenna ollaan vähän sisuuntuneempia. Kyllä antaa, joskus tappiokin antaa lisää virtaa seuraava päivä. Ja onneksi päästään nyt huomenna heti pelaamaan, niin taas mittaamaan hokki sitten Kajaaniin.